Näin on meille studioon saapunut vieraita. Faniryhmä Rauman Pojat tosiaan järjestää yhteistyössä Rauman Lukon kanssa tulevan perjantain kotimatsiin Lukko Tappara Sinikeltainen areena nimeä kantavan tapahtuman. Tervetuloa studioon Juho Suoramaa sekä Joonas Nurmi. Kiitos. Kiitoksia. Mitä perjantaina tulee tapahtumaan Kivikyläareenalla? No perjantain tulee tosiaan olemaan tämä sinikeltainen areena, joka pitää sisällään niin valtavan lippumeren ihan ennen näkemätöntä Raumalla, Satakunnassa ja väittäisin jopa Suomessakin täällä jääkiekkorintamalla. Ja sen lisäksi niin Rauman Pojat on tehnyt yhteistyössä Rauma TVn kanssa niin tällaisen hienon hehkutusvideon, joka sekin on ihan näkemisen arvoinen. Ja eikä tämä vielä jäänyt tähän, eli sitten tulee vielä lisäksi vähän audiopuolta, eli yhteislaulua koko hallin voimalla. Rauman Pojat kipparoi sitä. Ja tämän lisäksi on pari pientä ylläriä vielä, mutta niistä ei paljasteta vielä enempää. Eli ilmeisesti hyvissä ajoin ennen matsin alkua kannattaa hallille saatua. Mihin aikaan nämä teidän hulapalot alkaa? Joo, eli siinä noin 15 minuuttia neuvottelu alkuun, niin alkaa yhden meidän pojista niin tekemään semmoisen hehkutusvideon, niin se alkaa silloin pyörimään ja se on muutaman minuutin, muistaakseni jopi kuin pitkä? Se on melkein 8 minuuttia itse asiassa. Joo, että siinä on vanhoja videokuvia, vähän vanhoja selostuksia, jopa ennen Risto Leino-ajoilta ja ihan hauska näköinen, että käytiin sitä screenillä katsomassa tuossa eilen, niin ihan hyvä näköistä. Nostattaa kyllä Lukko-fanin ihon kananlihalle, että kyllä se kannattaa tulla tsekkaan ehdottomasti. No niin. Mistä lähti idea tälle Sinikeltainen areena tapahtumalle? No sitä idea on pyöritelty ihan siitä saakka, viime keväästä ensimmäistä kertaa alettiin puhumaan Rauman pojista ja uudesta tämmöisestä modernimmasta kannatuskulttuurista, niin lähdettiin miettimään, että tällaista niinku tifoilua ei ole kauheasti Raumalla ja muutenkin Suomessa on ehkä hiukan lapsenkengissä uusi juttu. Ja ajateltiin, että Raumalla on kumminkin pitkät perinteet jääkiekkokulttuurissa ja jääkiekon saralla, niin ajateltiin, että tällainen tulee joissain vaiheessa ajankohtaiseksi Raumallakin ja nyt se on sitten valikoitunut tämä Lukko Tappara-peli. Entäs sitten tapahtuman järjestelyt? Tässä on nyt varmaan, jos on pitkä aikaa jo pyöritelty ideaa, niin miten kauan teillä on mennyt aikaa tämän toteuttamiseen ja mitä vielä niin kuin tehtävää on jäljellä? No kyllä tästä pitää sanoa, että onhan kuukausia voisi sanoa, että tässä on tehty valmistelevaa työtä että on tietysti iso tapahtuma ja tulee paikan päälläkin olemaan varsin näyttävä, mutta se taustalla on tietysti niin hirvittävä määrä erilaisia yhteydenottoja, materiaalin kaivamista niihin videoihin. Lippujen tilaamisessakin oli omat työnsä siinä ja me tietysti me ollaan omalla porukalla suoritettu tätä markkinointia sun muuta, niin kyllä se on vaatinut hirvittävän määrän töitä. Ja mitä vielä tässä edessä, niin tietysti nyt niin kuin tämä käytännön työ, mikä on ehkä helpoin, eli käytännössä lippujen levittäminen sinne istumakatsomoille ja sitten seisomakatsomoon jaetaan matsin alussa ne liput, niin se nyt on vielä periaatteessa jäljellä, mutta kyllä nyt on niin kuin suurin työ jo tehty, voisi sanoa näin. Joo, että totta kai sitä sitten täytyy hiukan hehkuttaa mediassa ja pientä ohjeistus antaa, että ihmiset tietää, mitä tulee tapahtumaan. Ja se, että niiden lippujen tilaamiseen niin jouduttiin suunnittelemaan, tai totta kai kannattaa suunnitella, kun tuollainen iso erä tilataan, että minkälaisia ne on. Aluksi mietittiin, että jos ne olisi ollut jonkinlaisia paperiarkkeja, mutta oltiin tuossa jossain vieraspelissä Porissa, ja se ei ehkä ihan näyttänyt siltä, kun kaikki oli ajatellut. Se meni joltain jopa hiukan ohi, ja ajateltiin, että hiukan isompia, ja sitten mietittiin, että onko ne sitten sellaisia pidettäviä vai että onko ne sitten sellaisia viireitä lippuja, joita heilutellaan ja sitten päädyttiin tilaamaan Saksasta sellainen iso 3000 kappaleen erä, sellaisia heilutettavia lippuja ja siinäkin oli sitten vielä, että tehdään me itse ne liput, mutta ajateltiin, että siinä on niin järjetön työ tehdä niitä itse, teetettiin sitten ne siellä ja ne tuli suoraan tänne sitten postissa ja siinäkin meni se muutama viikko, että täytyy sillä niin hyvissä ajoissa olla liikkeellä. Te tosiaan itse jaatte nämä liput tuolla hallissa ihan ihmisille suoraan vai täytyykö teiltä tulla sitten hallissa hihasta nappaamaan kiinni, että missä niitä lippuja on? Ja kun me jaetaan niin, että ne liput tulee suoraan istumapaikoille, että ihmisten tarvii vaan saapua siihen omalle istumapaikalleen, niin sinne me ollaan ne jaettu jo valmiiksi. Ja seisomokatsomo on sille, että siinä on muutama sälli, sitten seisomokatsomo on siinä
kynnyksellä, kun jakaa sitten kaikille ihmisille, ketkä menee sinne seisomaan katsomaan. Toki pitää vielä sanoa, että koko halli, että 3000 lippua ei aivan riitä koko hallin kattamiseen, eli se vieras fanien pääty, sinne me ei jaeta lippuja ja myös aitioihin ei jaeta, niin, mutta muuten koko halli tulee aika hyvin katettu niin lipuilla. Eli siis aitioon kannattaa ottaa omat heiluvat. Kyllä. Kyllä. Ja myöskin ollaan kuultu, että Tappara-fanit järjestää megamatkan Raumalle silloin perjantaina, niin sitten ei tule varmaan tunnelman puuttumaan senkään osalta. Eli varmasti myös huutoa löytyy ilmassa, muidakin kuin teidän osilta. Kyllä, ja varmaan suurin osa Rauman pojistakin on pelipaikalla. Ja varmaan pidetään taas sellainen kaverimatsi, että kutsutaan mahdollisimman paljon, yritetään aktivoida ihmisiä taas ja uusia ihmisiä ympärille, niin varmaan tulee olemaan taas ihan hauska matsi. Perjantaisessa Sinikeltainen Areena-tapahtumassa tosiaan lippuja muun muassa heilutellaan. Miten sitten kaikkien tulee toimia tämän matsin aikana, kun tapahtuu jos ja vaikka mitä? Eli tosiaan tärkeää on nyt se, että tultaisiin vähän aikaisemmin sinne omalle paikalle. Lähtisi vaikka varttia aikaisemmin kotoa kohti sinne halliin, kun on tottunut ja istuisi siihen paikalle ja alkaisi ensinnäkin nauttia siitä mahtavasta hehkutusvideosta, mikä tulee ja hehkutusvideon päätyttyy niin aika lyhyellä aikavälillä, niin sitten hallin kuuluttaja antaa lähtöaskeleet ja pyytää kaikki ihmisiä heiluttamaan sitä lippua. Eli silloin olisi toivottavaa, että jokainen noudattaa sitä ohjetta, alkaisi heiluttaa sitä lippua iloisesti ja pitää vaikka vähän ääntäkin siinä samalla. Ja oikeastaan tämän lipunheiltuksen jälkeen tulee tämmöinen 8-0 laskuri ja kun tämä laskuri on nollassa, niin siihen mediakuutiolle ilmestyy sinikeltainen chantin eli laulun sanat ja se menee niin, että se taulu aina ilmoittaa, mitä yleisön kuuluu laulaa. Eli sitten toistetaan aina se, mitä taulu näyttää. Eli sitä tehdään siinä yhden kerran ja sitten matsin aikana pari kertaa per erä. Eli sieltä videolta tulee tämä poikitte yksi lempparit sänteistä, missä lauletaan, että sininen, keltainen värit ovat meidän joukkueen. Ja se sopii aika hyvin tämä sinikeltaisen areenan teemaan, jotta voidaan ilmoittaa kaikille, että mitkä ne meidän värit on ja mitkä on meille rakkaita värejä. Ne on myöskin samalla sitten Rauman ja Satakunnan värit, että siinä voidaan myöskin sitä korostaa. Tehän siitä nyt sitten varmaan vetäsette vähän sinikeltainen laulua ihan vaan, että ihmiset sitten varmasti tietää, mitä perjantaina tulee tapahtumaan. No niin, voidaan me demonstroida sitä, että mä voin toimia siinä kuin huudattajana, se mitä screenit tulee, ja Jupi toimii siinä yleisönä, mitä yleisön kuuluu vastata. Joo, niin. Eli se menee näin. Sininen! Keltainen! Keltainen! Värit ovat meidän joukkueen! Me huudamme! Me laulamme! Me Me teitä loppuun asti aina tuetaan. Sininen! Just näin. Näin se menee, mutta toi ei ole kovin vaikeaa ja mediakuution avulla niin varmasti ihmiset lähtee ja siihen vaan vaaditaan hiukan semmoista spontaaniutta ja rohkeutta. Ja tosiaankin se, mitä ei voi liikaa korostaa, että jääkiekko ja lukko on niin intohimoinen ja iso juttu raumalaisille, että välillä jopa voi vähän unohtua se tuen osoittaminen sille joukkueelle. Että jos esimerkiksi ollaan hiukan tappiotilanteessa tai tappioputkessa, niin se on niin intohimoinen asia vaan, että se unohtuu se tuen osoittaminen. Nyt me voidaan näyttää yhdessä sitä tukea joukkueelle. Rauman pojat tosiaan pakavetäjinä siinä esimakua perjantaisesta. Kyllä. Mutta se, mitä voidaan vielä korostaa, eli tarkoitushan tässä lippumeressä, niin se pääasiallinen tarkoitus on just silloin, kun pelaajat luistelee jäällä, halli on silloin pimeä, liput heiluu ja sitten kun valot syttyy, niin sitten jokainen ihminen näkee televisiokamerat ja nämä valokuvakamerat näkee, että mikä se meininki sitten on, kun 3000 ihmistä heiluttaa niitä lippuja areenalla yhtäaikaisesti. Ja se, että niitä voidaan sitten sen jälkeen, jokainen voi mielensä mukaan heiluttaa niitä lippuja sen ottelun aikana. Ja myöskin silloin aina, kun sinikeltainen tsäntti tulee uudestaan myöhemmin ottelun aikana, niin voidaan nostaa liput silloin ilmaan. Että kukin sitten haluunsa mukaan. Sitten ihan hiukan tulevaisuutta raottaen. Tosiaan perjantaina on tämä sinikeltainen areena, mutta onko sitten suunnitteilla jo jotain tulevaisuutta varten? No nyt on keväällä sitten mahdollisiin playereihin, niin varmasti tullaan jonkinlaista visuaalisuutta myöskin siellä toteuttaa. Ja nyt ei ole sen suurempaa lipputempausta, että tuon organisointiin ja kaikkeen mediarummutukseen menee sen verran energiaa, että ehkä se tulee sitten jäämään ensi kauteen tällaiset tifoilut. Mutta tarkoitus on, että jos nyt onnistuu
tifoilu ja ihmiset lähtee rohkeasti mukaan tähän, aktivoituu niin, ja haluaa näyttää tukensa Lukolle, niin varmasti ei tule jäämään viimeiseksi tifoiluksi Raumalla. Ja lisätään vielä sen verran, että meidän yksi tärkeä arvo on myös spontaanius, että tietenkin jos Lukko tästä pitkällekin menee kevääseen, niin kaikki on aivan mahdollista, niin. Mitä tuolla halli tulee vielä tapahtumaan. Ja isommassa mittakaavassa niin tämä yksi tapahtuma on niin kuin tavallaan pieni askel vaan meille, että kyllä me sitten tulevaisuuden ajatellen on paljon isompikin visioita ja pitkän tähtäimen suunnitelmia sinne. Niin, että jos Lukko menee pitkältä tänä keväänä, niin niitä tifoja lähdetään vaikka pakettiautolla hakemaan Saksasta. Ei riitä kuorma-auto tai tuo. Rauman pojista Juha Suoramaa ja Joonas Nurmi. Nyt sana on vapaa. Mitä te haluatte sanoa ihmisille, että saatte kaikki mahdolliset Lukko-fanit perjantaina paikan päälle? Joo, eli Rauman pojat tosiaankin vilpittömästi toivoo kaikilta, eli siis me ei pystytä tätä yksin toteuttamaan, vaan siihen tarvitaan ne 3000 muuta Lukko-kannattajaa heiluttamaan. Ja toivomme kaikilta Lukko-kannattajilta aktiivista otetta rohkeasti mukaan, että jokaisella raumalaisella Lukko-kannattajalla on nyt mahdollisuus osallistua tähän tifoon ja näyttää ensinnäkin organisaatiolle, kaupungille, Suomelle ja myöskin toisille, että kuinka tärkeä se Lukko meidän elämässä sitten on. Että nyt on aika kääntää raumalaisessa fanikulttuurissa jälleen uusi sivu ja voidaan puhua raumalaisessa kiekkokulttuurissakin. Ja Rauma on Suomen mittakaavassa niin ihan ehdottomasti niin kuin valtameren takaa puhutaan Detroitista, Hockeytownin, niin Rauma on ehdottomasti vastaavan kaltainen Suomessa. Eli me ollaan kuitenkin liigapaikkakunnista kaikista pienin ja täällä on ihan ehdottomasti kuitenkin lätkä on paljon tärkeämpi asia ihmisille, mitä ehkä jossain muualla Suomessa. Niin mä oon ihan 100% varma, että tämä tulee kyllä onnistumaan, mutta komppaan Joonasta, siis me tarvitaan siihen ihmisiä mukaan ja jos haluaa kokea jotain ennennäkemätöntä, niin ehdottomasti kannattaa tulla perjantai-hallille. Ja nyt joukkue tarvii nimenomaan sitä tukea. Tärkeä peli. Ja tämä myöskin taltioidaan tämä Urho TV:lle ja myöskin siellä on aktivoitu myöskin ihmisiä, joilla on taito ottaa hyvin valokuvia, niin heitä on myöskin aktivoitu, että tästä jää sitten niinku visuaalisia valokuvia myöskin jälkipolville ja myöskin sellaiseen mainostuskäyttöön, että toivottavasti ihmiset lähtee rohkeasti mukaan. Näin. Perjantain kotimatsissa Lukko Tappara siis tosiaan luvassa Rauman poikien järjestämä sinikeltainen areena tapahtuma. Kiitoksia pojat käynnistä. Kiitos.